Moikka ja tervetuloa uuden neulevideon pariin. Mun nimi on Regina. Asun Kajaanissa puolison ja 2 kissan ja 1 kanin kanssa. Ja meille on myös lokakuussa tulossa vauva. Joo, mistähän sitä aloittaisi? Mulla on vähän väsynyt olo tänään, koska olin päättänyt, että kuvaan videon ja laitoin kaikki tavarat ja neulet ja langat keräsin tähän valmiiksi. Ja sitten huomasin, että mulla ei ole akkua kamerassa. Ja mulla on vain 1 akku, en ole ostanut vara-akkua, niin mun piti sitten jättää latautumaan se akku. Ja lähdin sitten vähän muuta puuhailemaan sillä aikaa. Käytin kissan kävelyllä, kyöstikissan ja sitten poimin vähän vattuja ja viinimarjoja ja siinä vierähti sitten jotenkin vähän pitempään kuin mitä olin suunnitellut. Niin nyt on vähän voimat jo lopussa, mutta olin päättänyt, että kuvaan tänään, niin mä nyt kuvaan ja mun puoliso on iltavuorossa, niin mulla on tässä hyvin tämmöistä keskeytyksetöntä aikaa. Me kuvattiin Lauran kanssa, eli siis neuleita Nälkämaasta kanavan Lauran kanssa semmoinen kesäneule-jakso tässä ehkä pari viikkoa sitten ja se on siellä Lauran kanavalla katsottavissa. Ja mä jotenkin inspiroiduin siitä, kun me kuvattiin se video niin paljon, että mulle tuli aikamoinen kesäneule-innostus. Ja mulla onkin päällä nyt 1 uusi kesäneule, eli kaikki varmasti tunnistaa, että tää on ranunkuluuspaita, Midori Hirosen ranunkuluuspaita. Ja mäpä nousen ja näytän vähän. Tässä näkyy myös vähän minun vauvamahaani, jos jotakin se kiinnostaa. Neuloin tämän Sanneskarnin tykkylineestä, jota mulla oli varastossa. Sehän on vissiinkin nyt poistumassa valikoimasta monessa kaupassa, että sitä ei enää valmisteta lisää, mutta mulla sitä oli 6 kerää. Ja mulla oli 6 puikot tässä. Ja tein aika paljon omia muokkauksia. Mä en tehnyt niitä lyhennettyjä kerroksia niin kuin siinä ohjeessa on, vaan tein ne ihan omasta päästä. Ja sitten tämän tavallaan reikäpitsin alle olisi tullut vielä semmoset vähän samantyyliset kuin tässä on. Tämmöset palmikkoa muistuttavat pintaneulet, niin mä jätin ne pois. Ja aloitin sitten täällä jo nämä Rakkalan lisäykset. Ja sitten mä oon nämä tavallaan hiha- ja vartalosilmukat jaotellut ihan oman maun mukaan, koska se ranunkulus on, mä oon aika monta kertaa sen kuitenkin jo neulonut, niin tunnen sen ohjeen hyvin, niin se on semmonen, että siinä on aika paljon niitä vartalosilmukoita suhteessa hihasilmukoihin, että ne hihat on niinku kapeat ja vartalo on leveä ja mä halusin vähän niinku enemmän sitten hihoille niitä silmukoita, niin tein sit silleen. Ja huomasin sit siinä kun neuloin, että mulla ei tule riittämään se tykline. Ja mietin siinä vähän, että no mitäs teen, koska sitä väriä, mitä tätä vihreätä ei enää myydä oikein missään. Mut sitten mä hoksasin, että mulla on sitä Sanneskarnin linelankaa tässä samassa värissä. Niin mä sitten 2-kertaisena laitoin tänne helmaan sitä silleen raidotin, että joka toinen kerros sitä tyklineä ja joka toinen kerros 2-kertaista lineä. Ja se toimi tosi hyvin. Se paksuus meni ihan 1 yhteen ja mä en niin kuin mitenkään, jos mä katson tätä, niin edes huomaa sitä, että millä rivillä on 2-kertaista ja millä rivillä sitä yksinkertaista tyklineä. Ja onneksi se värikin oli silleen samankaltainen niissä, että se värisävy on sama, mutta tietysti kun on ihan eri värjäyserää, niin olisi voinut olla aika isokin värivaihtelu. Mutta onneksi toimi tosi hyvin. Ja
tää on tosi kiva, on tyytyväinen tähän. Joo, tästä ei ehkä sen kummempaa nyt tuu mieleen. Tää on ollut mulla pari päivää nyt käytössä. Ei oo kovin montaa päivää siitä, kun se valmistui. Ja sitten nyt naapurit rupes tuolla jotain päristelemään. Toivottavasti se ei kuulu sinne kameraan. Niillä on joku remppahomma tuolla pihalla menossa. No sit mä oon neulonut jo toisenkin kesäneuleen. Eli tämmösen. Ja tää on kans Sandnes Garnin lineelankaa. Tämmönen vadelman punainen, mitä mulla oli tuolla varastossa ennestään. Ja tää on tuo Veera Välimäen suunnittelema Hiesu Sweater. Ja muistaakseni koko 3. Ja tää on tämmönen tosi kiva. Tässä on tosi simppeli ja helppo pintakuvio, jossa on vaan niinku nurjia silmukoita tuolla välillä. Ja tässä on tämmönen, kai tää on semmonen European Shoulder Construction. Ja tässä ohjeessa ei olisi näitä hihoja, vaan tähän tulisi vaan suoraan vaan niinku resori tähän kädentielle. Mutta mä halusin pienen hihan siihen, niin sen tein. Ja sitten aika pitkän helman, että tää ulottuu sen mun vauvamahan yli. Ja tässä ohjeessa tää kaula-aukko tulee aika niinku tälleen niinku syvälle tänne eteen. Tai siis ei se niinku, kun se on päällä, niin ei se näytä siltä, että se on syvällä tässä niinku liian alhaalla se pääntie. Mutta musta tuntuu, että siitä johtuen tää näyttää siltä, että täällä olisi niinku lyhennettyjä kerroksia täällä takana, kun tää on takaa niin paljon pitempi kuin eestä. Tai sitten tää on jotenkin venynyt mulla jo käytössä silleen, että se jotenkin korostuu. Mutta täällä ei siis oo mitään niinku lisäyksiä, tää on vaan niinku luonnostaan mulla mennyt tälleen. Että tää on eestä paljon lyhyempi kuin takaa ja se on aika kivan näköinen. Mulla oli tässä 4 puikko. Ja tästä tuli oikein ihana tämmönen, niin kuin kuvasta näkyy, niin oikein tämmönen iso väliä lörppä, mistä tykkään tosi paljon. On ihana nyt kesällä. Ja mulla alkaa tämä raskaus olla jo semmosessa vaiheessa, että mulla on koko ajan kuuma, niin vaikka nyt onkin ollut jo semmosia viileämpiä kelejä, niin oon tykännyt käyttää vielä ihan näitä kesäneuleita. Semmonen Hiesu Sweater. Tää on semmonen ohje, että tää olisi kiva tehdä villalangasta kanssa vaikka slipoverina, että siinä se mallineule olikin tehty jostakin villasemmasta langasta ja siinä taisi olla mohairiakin kaverina. No sitten täällä on tämmönen projekti, joka mä oon aloittanut tän jo joskus. Oisko ollut joskus helmikuussa ehkä, mä en muista. Ja on tehnyt tätä vähän silleen on-off ja menettänyt tähän aina sitten innostukseni välillä. Ja tää on ollut pitkiä aikoja jäähyllä ja mä en viime videossa edes esitellyt tätä keskeneräisenä, koska mä olin niin epävarma tästä. Ja musta tuntuu, että mä saatan ehkä purkaa tämän, mutta mä nyt sitten kuitenkin päätin tehdä tämän valmiiksi. Eli tämä on
Petit Technitin Olga Jacket. Myöskin tämmönen ohje, joka ei ehkä enää hirveästi esittelyjä kaipaa, kun niin monet on tätä tehnyt. Ja mä en oikein tiedä, mikä tässä nyt tökki niin paljon siinä tekovaiheessa. Ehkä tää tuntuu jotenkin liian räikeältä tai jotain. Mut sit kun mä sain tän valmiiksi ja tää on kasteltu ja viimeistelty ja kaikkea, niin mä oon tosi tyytyväinen, että mä tein tän valmiiksi enkä purkanut tätä. Tästä tuli ihan tosi kiva. Ja ootan oikein, että tulee vähän kylmemmät kelit, että pääsen käyttämään tätä. Ja mä en nyt ihan muista, että mitä kokoa mä tein. Olisiko ollut 3 ehkä. Tässä on lankana Sandnesgarnin, ei Sandnesgarnin, kun Silken PO30, semmonen merinolanka, konepestävä merinolanka. Ja puikot taisi olla 4. Ja tein napin lävistä vahingossa vähän liian isot, niin piti laittaa tommoset isot napit ja ne oli mulla itellä varastossa. Nämä on muistaakseni kierrätyskeskuksesta nämä napit, tommoset ruskeat muovinapit. Tää oli hyvä esimerkki siitä, että ei kannata aina ihan heti luovuttaa, kun mä oon aika herkästi semmonen, että mä puraan jonkun neuleen sitten, jos mulle tulee yhtään semmonen epäilyttävä olo siitä, että no tykkäänkö vai enkä tykkää, niin tällä kertaa ainakin oli hyvä asia, että mä altoin nyt tehdä tän loppuun. Sitten mä oon innostunut neulomaan vauvalle kaikenlaista. Mulla on varmaan semmonen joku pesän rakennusvietti ruvennut näkymään vauvaneule innostuksena. Mähän taisin viime jaksossa esitelläkin jo sen, kun mä tein sen haalarisen Petit Technitin Selmas Sleep Suitin. Niin sen lisäksi on nyt neulonut muutakin. Neuloin tämmöset pienet sukat. Ihan omasta päästäni neuloin. Nämä on täynnä kissankarvoja, niin kuin kaikki muukin meidän talossa on täynnä kissankarvoja. Ja tää lanka on Sagawoolin Irja Merinosok, eli Fingerin vahvuinen merinosukkalanka. Ja mä ostin helmikuussa oli Kajaanissa se Kässähippalot-tapahtuma, niin sieltä Sagawoolin minivyyhtejä. Niin nää on yksi niistä minivyyhdeistä, mitä ostin. Ja riitti just sopivasti sukkiin ja jäi vielä vähän ylikin. Ja nää on tosiaan ihan omasta päästä neulotut. Mulla taisi olla 1,75 puikko ja olikohan 9 silmukkaa per sukkapuikko. Ja sitten on 2 nurin joustinta ja tuossa jalkapöydällä jatkuu se joustin ja sitten on nauhakavennus ja sitten tuolla on ranskalainen kantapää. Nämä on ehdottomasti pienimmät sukat, mitä mä oon ikinä neulonut ja voi olla, että nämä on vielä vastasyntyneelle vauvallekin vähän isot. En tiedä, riippuu miten iso vauva tulee. Ja en tiedä, siis mä oon todella vähän ollut vauvojen kanssa tekemisissä. Mulla ei ole oikein semmoista käsitystä, että minkä kokoisia ne vauvat oikeasti on. Niin saapa nähdä. Sitten mä oon neulonut kans tämmösen pipon. Ja tän mä neuloin silleen, että mä katoin niinku Dropsin sivuilta semmosen vauvan pipon ilmaisohjeen niin kuin
ilmaisohjeesta katoin tavallaan sen silmukkamäärän, että jos tekee niin kuin fingerin vahvuisesta langasta vauvan pipoon, että paljonko vastasyntyneen koossa tarvii silmukoita. Ja sitten mä mittasin vielä tämän mun neuletiheyden ja mulla oli itse asiassa vähän tiiviimpikin kuin siinä ohjeessa, mitä siinä niin kuin vastasyntyneen koossa oli. Mutta silti tää on musta aika ison näköinen. Tai sitten mulla ei taas ole niin kuin mitään käsitystä siitä, että miten iso pää vastasyntyneellä vauvalla on. Mutta mä katsoin siitä ohjeesta siis sen silmukkamäärä, että muuten mä oon tehnyt tän sit niin kuin omasta päästä, että olen tehnyt suoraan ja sitten tässä on niinku, taittanut tämän reuna ja neulonut niinku yhteen ja sitten kohta aloittanut nuo kavennukset ja sitten tein tommosen pikku antennin tonne päälle ja siinä on solmu. Ja tää vihreä lanka on kans tommosesta Sagawoolin minivyyhdistä, sitä Irja merinosokkia ja sitten tuo ruskea on jämää tuosta, kun mä tilasin silloin Big Little Yarn Costa lankaa, niin tuon sitä hänen Supervas Merino Fingerin lankaa värissä shoyu muistaakseni. Mulla jäi vieläkin vähän sitä ruskeata yli. Mutta tämmönen pipo näissä kumminkin on, vaikka tää olisikin nyt niinku liian iso, niin kuin todennäköisesti onkin, niin kyllä se jossain vaiheessa sopii sit sille lapselle. Mutta ajattelin, että voisin tehdä kyllä vielä sit niinku pienemmän jonkun myssyn tai semmoisen ehkä solmittavan lakin. Sitten minä tein paidan. Tästä tuli mun mielestä kyllä ihan älyttömän söpö, vaikka itse sanonkin. Tässä on tämmöset. Nämä on jotain metallia nämä napit. Tuolta minun nappivarastosta. Ja tää on, mä muistan nyt sanoinko mä jo, mutta tääkin on omasta päästä tehty. Tämmönen raglanpaita ja tässä on tosiaan tämmönen avattava tämä, että saa sitten pään menemään tosta pääntiestä läpi. Ja tein tästä silleen, että tää ei ole ihan vastasyntyneen koko, vaan pikkusen isompi. Niin en osaa taas yhtään arvioida, että minkä ikäiselle vauvalle tää voisi olla sopiva, mutta että en silleen tähdännyt ihan semmoiseen vastasyntyneen vauvan kokoon. Ja tässä on lankana tämä rusehtavan punertava on Ruskanlehden Merino Tweed, eli sitä fingerin vahvusta niin kuin Supervas Merino Tweed lankaa. Kaksinkertaisena mä sain tämän langan Lauralta, kun me ollaan tässä vähän aina välillä vaihdeltu lankoja. Ja sitä jäi vielä ylikin ihan hyvin, kun mä sain sitä, olisiko siinä ollut joku vähän vajaa 200 grammaa. Ja sitten tää vaaleanvihreä, millä on tehty noita raitoja, niin se on joku Katian Merino, Supervas Merino lanka, joka on noin ehkä DK-vahvunen, semmonen jämä, jonka mä sain kaiken käytettyä tähän paitaan ja sitten mä sillä samalla ompelin vielä nuo napit kiinni. Tästä tuli kyllä tosi söpö. Luin jostakin, että vauvan paitoihin ei tarvitse tehdä lyhennettyjä kerroksia, niin en ole tehnyt sellaisia. Minä vain improvisoin menemään. Vähän tosta kattelin taas Dropsin ilmaisohjeista, että paljonkohan pitäisi tähän pääntielle luoda silmukoita, kun tää on ylhäältä alas. Mutta sitten jos tää vaikka olisikin liian pieni, no en mä usko, että tää on liian pieni, kyllä tää venyy aika hyvin, mutta jos se olisi, niin näitä nappejahan saa aukastua sitten hyvin. Tässä on 3 puikkoja ollut ihan kauttaaltaan, että resoreissa ja sileässä neuleessa ja
Tuolla on niinku 5 raglan silmukkaa ja sitten tässä on tehnyt niinku joustimella tavallaan ne 5 raglan silmukkaa tässä nappilistan kohdalla. Ja sitten tuolla kun on yhdistänyt sen ne nappilistat, niin on jatkanut vielä vähän matkaa sitten niitä raglan lisäyksiä 5 silmukalla. Silleen, että ne on niinku sileänä neuleen sitten. Olen tyytyväinen, jospa tulee käyttöä sitten meidän vauvalla tälle villapaidalle. Nyt meinaa hartioita särkeä. Kyykistelen tuolla marjapuskassa vähän liian pitkään. Mut siinä oli mun valmiit työt. Sitten olisi vielä keskeneräisiä. Näitäkin on ihan kunnon kasa. Aloitin vauvalle jo toisen. Aloitin nyt tämmösen villatakin. Ja ajattelin, että käytän nyt näihin vauvan neuleisiin kaikkia tämmöisiä jämälankoja sun muita pieniä määriä, että saa niitä käytettyä pois. Mutta tässä kävikin sitten silleen huonosti, että tämä keltainen lanka, joka on filkolanan arvettaa, niin loppui kesken. Niin minun piti kuitenkin tilata sitä lisää. Ja sitten tämä toinen väri on Lucky Omen Yarnsin merino tai sitä niinku fingerin vauhasta merinosukkalankaa. Ja tuo väri on täällä on kissa. Kyystikissa. Mau. Niin se on niinku viime vuoden se kainulanka. Elikkä niinku kai semmosesta valokuvakilpailusta tullut semmonen lankavärjäys, jota oli viime vuonna myynnissä. Ja jos olisin ollut järkevä, niin olisin tehnyt sille, että olisin ottanut ton kainuulangan pääväriksi ja ton keltaisen arvetan raitaväriksi, koska sit se olisi ehkä riittänyt, koska mulla on 100 grammaa kainuulankaa ja sitten arvetta oli 50 grammaa, mutta en nyt ollut niin järkevää enkä halunnut ruveta tätä purkamaan, niin tää on nyt tauolla, kunnes minun lankatilaukseni saapuu, jossa minulla on sitten lisää tätä arvettaa. Tää on kans ihan ilman ohjetta. Omasta päästä samaan tyyliin kuin tuo toinenkin paita. Ja puikko täällä heiluu kiinni, kun mulla loppui lanka just tuossa kesken nappilistan neulomisen. Toivottavasti ei sitten ole ihan hirveän suuri väriero siinä, kun on tietysti taas eri värjäyserää tuossa langassa. Ja tässä on kans onko 3 puikko? On 3 puikko. Sitten mä näytin tätä viimeksi. Eli tämmönen isoäidin neliö peitto vauvalle. Ja mä en hirveästi edistänyt tätä, koska mulla vähän loppui tähän motivaatio, koska mä oon saanut yhdeltä mun tutulta yhden vauvan peiton, semmosen ei ole neulottu, mutta kuitenkin vauvan peiton. Sitten mun äiti toi mulle semmosia, mitä se on säästänyt niin kuin minun isovanhempien neulomia vauvaneuleita, jotka on ollut niin kuin minua ja minun veljeä varten. Ja siellä oli siinä laatikossa ainakin 2 vauvan peittoa. Sitten mä vielä mietin, että äitiyspakkauksessakin tulee joku viltti. Niin meillä on kyllä näitä peittoja jo oikeastaan sit varmaan ihan tarpeeksi. Se vauva ei varmaan tarvi 10 peittoa. Niin ei sitten ollut oikein motivaatiota jatkaa tätä. Mutta mä sitten keksin, että mä voisin tehdä tästä tuohon turvaistuimeen semmosen alusen. Että mä voisin niin kun tehdä tästä semmosen ehkä näin. Sille, että tähän tulisi vielä 3 niin kun, tavallaan riviä.
Ja sitten, että jätän sinne aukot niitä turvakaukalon niitä turvavöitä varten. Niin semmonen voisi olla hauska. Niin nyt sitten tuntuu taas siltä, että no voisin jatkaakin tätä. Olen laittanut tonne silmukkamerkeillä jo vähän mallailuja siitä, että mihin kohti ne tulisi sitten ne turvavöitä varten olevat reijät. Me ollaan ostettu semmonen niinku semmonen yhdistelmävaunusetti juttu tori.fiistä käytettynä, missä on niinku vaunut, jotka on muunneltavissa sitten rattaiksi ja sitten sen saa kans silleen, että sen turvakaukalon saa siihen niin kuin vaunurunkoon kiinni. Ja ne vaikuttaa kyllä ihan käteviltä, mutta ne on ehkä vähän semmoiset kulahtaneen näköiset, niin ihan kiva sitten jollakin tämmöisellä vähän piristää sitä ilmettä ja ne on mustat, niin ne on ehkä vähän ankeatkin, niin tämä voi olla kiva sinne turvakaukaloon. Mulla tekisi vielä mieli neuloa vaikka mitä sille vauvalle. Mä ajattelin, että vois tehdä vaikka pari toukkapussia ja myssyn ja noita sukkia lisää ja kaikkea. Sitten mä haluaisin ehkä tehdä semmosen vaunuverhon. Tuli vastaan Instassa semmonen kuin Suomen lanka. Niin niillä on ilmaisohje semmoiseen hienoon virkattuun vaunuverhoon, jossa on semmoinen söpö pilvikuvio, niin mä ehkä haluaisin tehdä semmosen. Mutta katsotaan mitä kaikkea kerkee tekemään. Mulla on ollut tosiaan selkä tässä vähän niin kuin vielä kuitenkin kipeä. Että varsinkin jos istuu pitempiä aikoja, niin se kipeytyy, mutta mä oon pystynyt neulomaan semmosessa erikoisessa makuasennossa, että mä oon vähän semmosessa puolittain kyljellään makaavassa asennossa, niin ei ole tarvinnut onneksi neulomisesta luopua. Sitten mä aloitin siitä meidän kesäneule-jaksosta inspiroituneena neulomaan. Tää ei näytä oikein miltään nyt, mutta tää on siis tuo Ankestrikin Garden Cardigan. Laura oli neulomassa tätä kans. Ja mä jotenkin ihastuin tähän niin aloitin sitten itekin ja tilasin tuolta Lamb & Colta näitä Dropsin kesälankoja, kun ne on nyt alennuksessa vissiin koko heinäkuun, niin tää on sitä Dropsin Bomul linlankaa. Ja tää on aika kiva neuletakki-ohje, että tässä niskassa on, että nää niinku, no tähän ei tule nappeja, mutta tässä on niinku nappilistat tai nämä, niin nämä tälleen menee päällekkäin täältä niskasta ja sitten jatkuu tuohon eteen. Ja mä oon tehnyt takakappaleen ja sitten tää oikea etukappale ja vasen etukappale on vielä kesken. Täällä on tämmönen yksinkertainen pitsikuvio. En tiedä, voiko tätä sanoa pitsiksi, mutta musta reikä pystyraitaa. Tosi kiva ohje ja en ole neulonut ennen mitään Ankestrikin ohjeita. Tää on kyllä oikein niinku selkeä ja hyvä ohje. Tässä mulla on 3,5 millin puikot. Ja kakkoskoossa teen, mutta mulla on paljon niinku väljempi neuletiheys kuin siinä ohjeessa, niin tästä tulee kuitenkin sitten niinku isompi kuin mitä ne kakkoskoon mitat on. Ja Dropsin Bomulin on nimensä mukaisesti puuvilla pellava lanka, mutta en ottanut tähän nyt mitään vyötteitä, että voisin siitä kertoa enemmän. Mutta oikein kivan tuntoinen kesälanka. Sitten mä näytin viimeksi tätä
leutoteetä, joka mulla on kesken, ja näytin tätä kans siinä kesäneulevideolla. Ja tää ei oo edennyt kyllä sen kesäneulevideon jälkeen yhtään. Mulla oli silloin, kun kuvasin viimeksi tämmösen oman neulevideon, niin semmonen musta vaihe, että halusin neuloa kaikkea mustaa, mutta se vaihe meni sitten ohi ja ei mulla nyt enää teekään mieli neuloa mustaa. Niin tää on vähän nyt sitten tyssännyt, että en mä oikein jaksanut nyt neuloa tätä. Kyllähän tää varmasti pitää loppuun tehdä, kun ei mulla ole enää kuin helma tekemättä. Ja voi olla, että semmonen musta vaihe tulee joskus uudestaan. Tässä on tommoset, mä taisin näyttää noita nappeja jo viimeksi, mutta ne nyt on tossa ommeltuna kiinni. Mä monesti, kun mä neulon, niin mä teen välillä niin kun nää pääntien viimeistelyt sun muut. Ja saatan tehdä niin kun vaikka villatakkin nappilista, ja tähänkin on tehnyt ton, kun se jotenkin lisää sitä motivaatiota tehdä se työ loppuun, kun näkee vähän, että minkä näköinen siitä tulee. Mutta tässä se ei nyt ole toiminut. Sitten mulla on tämmönen keskeneräinen työ, jota mä en ole näyttänyt vielä ollenkaan, mutta mä oon aloittanut tän jo joskus alkukesällä. Ja mä en ole näyttänyt tätä sen takia, että tää liittyy mun töihin, tämä neule. Eli meidän osaston lääkäri on jäämässä eläkkeelle. Olen siis sairaanhoitaja ja työskentelen psykiatrian osastolla. Ja sitten mun työkaveri ehdotti, että jos mä voisin neuloa villapaidan hänelle eläkkeelle jäämislahjaksi, että me voitaisiin niinku kerätä rahat ja sitten maksaa niinku ne langat porukalla. Ja mä sitten ajattelin, että no kyllä mä voin. Ja mä sitten mietin, että se meidän osaston lääkäri on ehkä enemmän kuitenkin semmonen villatakki-ihminen, tai hänellä on monesti ollut töissäkin päällä villatakki. Hän ehkä itekin neuloo ja on ollut semmosia niinku ite neulotun näköisiä villatakkeja. Niin ajattelin, että no mä neulon villatakin. Ja tää on tuo Jonna Helinin ystävä villatakki. Tää on 4-koossa 3,5 millin puikko ja tää lanka on Novitan 7 veljestä. En nyt kehannut tähän ruveta mitään kalliita luksuslankoja yhteisillä rahoilla ostamaan. Ja tässä on kans silleen, että mä oon niin kun tässä välissä tehnyt ton pääntien viimeistelyn ja sitten ton nappilistan ja sit hihat puuttuu nyt vielä. Ja nämä napit on tosi nätit. Mä ostin nää tosta paikallisesta käsityöliikkeestä Nappi Amaliasta tässä joskus keväällä. Ja sit mä ajattelin, että näähän sopii tähän täydellisesti, niin laitoin ne sitten tähän. Mä pidin nyt kesällä vähän taukoa tästä, kun on ollut niin kuuma. Niin ei ole oikein pystynyt tätä neuloa. On tullut tukala olo. Mutta nyt ehkä voin tämän valmiiksi tehdä, kun puuttuu enää hihat. Mulla on tonne vähän yli elokuun puoleen väliin aikaa, niin ehdin kyllä hyvin. Tästä on kyllä tulossa oikein kivaa ja toivon, että se meidän osaston lääkäri tykkää tästä. Ja no mä oon ollut nyt sitten vähän tässä sairaslomalla, niin oon ottanut tän tänne kotiin, että pystyn täällä tätä neulomaan, mutta tää on ollut mulla sitten kans töissä mukana ja sitten kun on ollut välillä semmosia hiljaisia päiviä ja semmosia, että ei ole hirveästi ollut tekemistä, niin on neulonut tuota sielläkin. Sitten mulla on täällä viimeinen keskeeräinen työ. Mä en nyt oikein muista, että onko mä edistänyt tätä sitten viime jakson vai onko tää ihan täsmälleen samassa vaiheessa. Mutta mä kyllä näytin tätä. Eli tää on se tuo Otsettan Portsweater.
Ja tää on siinä vaiheessa, että tää toinen hiha on aivan niinku liittavaille valmis. Tuohon pitäisi, tässä on lanka just loppunut, niin liittää vielä uusi kerä ja ihan muutama rivi neuloa ja sitten päätellä. Ja sitten toinen hiha puuttuu kokonaan, mutta muuten tämä sitten olisi jo valmis. Ja tää on kans lojunut tuolla vähän niin kuin koskemattomana nytten, koska ei ole tehnyt mieli neuloa nyt tämmöstä paksuhkoa villapaitaa. Tässä on lankana tuo Sandnesgarnin Bergynt. Olen ostanut lankakauppa Ekottarasta täältä Kajaanista. Ja puikko on tässä sileässä neuleessa muistaakseni 4,5. Täällä Resorissa on nyt 3,5 puikko menossa. Ja niin. Aion tän kyllä tehdä valmiiksi ja kyllä tästä tulee musta kiva. Mutta ehkä vähän vaatii vielä viileämpiä kelejä, että tätä tekee nyt mieli neuloa. Nyt mulla on vieläkin menossa kesäneuleinnostus ja vauvaneuleinnostus, niin tää ei ole prioriteettilistalla ykkösenä. Ja mulla on jäljellä nyt enää 1 kerästä Bergynttiä, niin mun pitäisi käydä sitä ostaa lisää, koska varmasti tähän hihaan tarvii ainakin 2 kerää. Ja sitten mä voisin, koska sitä samaa värierää ei varmaan enää ole, niin raidottaa sen tähän toiseen hihaan. Semmonen pitäisi ehkä tehdä ennen kuin jatkaa tätä. Joo, siinä oli kaikki valmiit ja keskeneräiset ja nyt mä pidän pienen juomatauon ja jumppatauon ja sitten kerron tai puhun vähän muista jutuista vielä. No niin, nyt on taas selkää ja hartioita verrytelty ja vettä hörpätty. Voisin puhua vähän siitä, että tässä ei se tainnut olla viime viikonloppuna, vai oliko? Oli se ehkä viime viikonloppuna. 17. päivä heinäkuuta oli täällä Kajaanissa semmosia neulejuttuja. Tuo lankakauppa Ekotar ja Lakiomen Jarms järjesti. Eli silloin perjantaina 17. päivä oli semmonen puikot laineilla neuleristeily tuolla Koutahöyrylaivalla tuonne Kajaaninjoelle ja Oulujärvelle. Niin olin siellä mukana. Se oli myös viime vuonna. Ja sitten sitä seuraavana päivänä lauantaina oli siellä lankakauppa Ekottaressa vielä sitten semmonen kuumat kerät tai semmonen neuletapahtuma. Ja kävin siellä kanssa sitten piipahtamassa. Olin Lauran kanssa siis sekä risteilyllä että siellä tapahtumassa. Ja no se neuleristeilyhän on tosi kiva, mutta minulla kyllä tämä raskaus vähän verottaa sitä, että miten paljon voin nauttia tommosesta tapahtumista, koska mun on siis niin vaikea istua pitempiä aikoja. Selkää rupeaa herkästi särkemään jo niin kuin vaikka 15 minuutissa tai puolessa tunnissa ja sitten tuntuu jo siltä, että pitäisi päästä pitkälleen. Ja se vähän verotti sitä minun tunnelmaani siellä neuleristeilyllä. Mutta olihan se kuitenkin kiva. Ja sieltä saatiin sitten siihen lipun hintaan kuului tämmöinen lankalahja. Eli tää on Lakiomen Jarmsin merinosukka. Tää on 100 gramman vyyhti. Ja värisävyn nimi on Puikot laineella 2026. Ja se Lakiomen Jarmsin Jenni kertoo, että tässä on vähän niin kuin vettä ja sitä koutalaivaa, jossa on semmosia tummia sävyjä. Tuolla on vähän tämmöistä punaistakin. Se on se koutalaivan kansi, tommonen punasävyinen.
Niin tämä on musta tosi kiva. Tää jotenkin heti inspiroi minua, tämä lanka. Ja mietin, että mä ehkä haluaisin tehdä tästä jonkun topin tai teepaidan silleen, että voisin yhdistää jompaa kumpaa tai miksei vaikka molempia näistä. Eli tää punertavampi on nyt sitä Ruskanlehden Merino-twiidiä, jota jäi yli tuosta vauvapaidasta. Ja muistaakseni tämä värisävy on ehkä konjakki. Ja sitten tämä on taas sitä Big Little Yarn Co. Superwash Merino Fingeringiä värissä Shoyu. Nämä molemmat sopisi tämän kanssa yhteen, kun täällä on vähän näitä samoja sävyjä tosiaan mukana. Niin semmoista tekisi mieli tehdä. Ja tässä oli mukana myös semmonen Daughter of the Northin tekemä silmukkamerkki, semmonen lemmikkisilmukkamerkki. Mutta mä nyt en muistanut ottaa sitä mukaan tähän. Se on jossain tuolla mun silmukkamerkkipurkissa. Ja sitten sieltä Kuumat kerät -tapahtumasta. Siellä oli siis sen Lankakauppa Ekottaren oman valikoiman ja pop-up-valikoiman lisäksi se Lakiomen Jarssin Jenni myymässä lankoja. Ja sitten siellä oli kans tuo Knitting Barber ja olikohan True Crime Yarns. Niin Jennillä oli päällä semmonen aivan ihana se oli tuo Anna Tanskasen Iris Sweater, joka on siitä hänen kirjasta, jonka nimi on muistaakseni Cozy Colors. Ja se Jennin paita oli vähän semmonen ehkä mintun tai turkoosin sininen. Ja se oli tehty jostakin, Jenni kyllä sanoi mulle, että mistä langasta, mutta en muista mikä se nyt oli. Ja se oli musta vaan tosi hieno, niin mulle tuli semmoinen, että mäkin haluan tehdä tommosen. Niin mä ostin sitten Jenniltä tämmöstä puff-lankaa. Vihreää. Ja se Jennin paita ei ollut tehty tästä langasta, mutta tää kumminkin niinku toimii siinä ohjeessa. Ja tää puff on 42% merinoa, 32% alpakkaa, 18% Donegal Neon tuommoista tweed-nyppyä ja 8% pellavaa. Ja tässä on 100 grammassa 400 metriä ja värisävyn nimi on Sammal. Ja tää ei nyt ihan pääse oikeuksiinsa tuossa kamerassa. Tää on paljon semmonen kirkkaamman vihreä oikeassa elämässä. Ja se ei nyt vaan niinku, vaikka mä eri etäisyyksiltä sitä näytän, niin oikein näy siellä. Mutta kuitenkin. Niin tätä ostin 2 vyyhtiä ja tän pitäisi riittää siihen paitaan. Ja sitä ohjetta ei oo ainakaan vielä Ravelryssä, niin mun pitäisi varmaan se kirja hommata jostain käsiin, niin ehkä ostaa tai lainata kirjastosta. Että mä voin sen sitten tehdä. Se oli jotenkin ihanan kevyen ja ilmavan näköinen. No pikkusen ehkä huolettaa tämä alpakka, että onko se kovin kutisevaa, mutta musta tuntuu, että tommonen pörröalpakka ei oo mua hirveästi kutittanut, että se on semmonen tavallinen alpakka, mikä kutittaa, niin katsotaan nyt. Sitten mä ostin Knitting Barberilta pikkusakset, jotka tulivat suureen tarpeeseen, koska mulla oli käytössä vaan semmoset vanhat Fiskarsin sakset, jotka oli ehkä semmoset tän kokoiset. Ne oli oikeastaan mun puolison sakset ja se sitten aina niitä välillä kaipaili johonkin paran leikkuuseen sun muuhun, niin ajattelin, että nyt minä ostan omat sakset. Ja näissä oli semmonen pieni silikoonituppi tuossa, kun on aika teräväkärkiset. Mutta minä olen jo hävittänyt ne. Mutta nämä on oikein hyvät. Terävät ja paljon pienemmät kuin ne, mitä mä oon aikaisemmin pitänyt täällä mun pussukassa. Niin nämä on kyllä näppärät.
Sitten mä ostin tämmöisen pienen silmukkamerkkirasian, joka on hyvin söpö. Sardiinirasia. Ja täällä on pieniä Hetkinen, mä oon muuten lisännyt tänne muitakin silmukkamerkkejä, mutta tähän mä tiputin. Mutta täällä on siis tämmösiä salmiakkiruudun muotoisia. Näkyykö yhtään? Vaikeeta, kun mun pitäisi peittää naama ja yrittää samalla katsoa, että näkyykö siellä mitään. Salmiakkiruudun muotoisia silmukkamerkkejä. Sitten täällä on 3 tämmöstä kalamerkkiä. Ehkä näin näkyys. No niin. Tämmösiä söpöjä. Näitä on tosiaan 3 näitä kalamerkkejä. Täällä eri värisiä. Mulla on kotona silmukkamerkit semmosessa isommassa metallirasiassa, mikä ei mahu tänne mun pussukkaan, niin sitten on hyvä, että on tämmönen pikkurasia kans, jos tarvii mukaan ottaa. Ja sit mä ostin kans Knitting Borderin tämmösen pyöräpuikon, joka on mulla tässä Garden Cardiganissa nytten 3,5 millin puikko. Ja sekin on hyvä. Ei siitäkään ole mitään valittamista. Sitten vähän ehkä henkilökohtaisia kuulumisia liittyen tähän mun raskauteen, kun on ollut tosiaan aika väsynyt ja mulla on ollut selkä kipeä ja on ollut sairaslomallakin. Ja sitten mulla oli semmoista, että mä oon ollut niinku tosi väsynyt, mutta sitten mä en oo kumminkaan saanut unta yöllä. Niin on sitten sen unettomuudenkin takia ollut pätkän sairauslomalla. Ja nyt sitten tässä todettiin viime viikolla, että minulla on kaiken lisäksi myös raskausdiabetes ja anemia. Niin olen tässä nyt sitten mittaillut verensokereitani aika tiiviisti ja näyttää kyllä vähän siltä, että voi olla, että joudun aloittamaan ihan lääkityksenkin, koska kyllä ne verensokerit pysyy siellä tavoitealueella, jos mä en syö hiilihydraatteja, mutta kyllä minä ehkä vähän tarvitsen myös hiilihydraattejakin. Siis ihan, että vaikka söisin niin kuin jotain kaurapuuroa, mikä on terveellistä ja en ole lisännyt siihen sokeria tai jotain täysjyvä juttuja, niin siltikin se tosi herkästi sitten niistä nousee yli sen raja-arvon. Niin katsotaan nyt. Mutta ehkä vaikka tuo onkin nyt tommonen ärsyttävä juttu ja rajoittaa mun elämää nyt jonkin verran ja rajoittaa syömistä ja kaikkea tämmöstä, niin on kumminkin huomannut, että mulla on ehkä vähän parempi olo kuitenkin nytten, koska mulla on varmaan ollut tietämättäni verensokerit välillä korkealla, koska siis mä oon syönyt tosi paljon välillä jotain pannukakkua ja jäätelöä ja kaikkea semmoista. Niin nyt kun ne kumminkin pääasiassa on pysynyt siellä tavoitealueella, niin mulla on vähän parempi olo. Ja on nukkunutkin nyt paremmin. Mutta se anemia on vähän hankala, koska mä oon syönyt kumminkin rautalisää jo tässä varmaan reilun kuukauden. Mutta ei se ole oikein auttanut, niin nyt mä sitten oon tuplannut sen annoksen neuvolan ohjeesta ja on sitten taas tuossa vajaan kuukauden päästä verikokeet, niin katsotaan, josko se helpottaisi. Mutta se mua vähän harmittaa, että mulla ei nyt vaan oikein ole energiaa osallistua niin kun joihinkin tapahtumiin, mihin mä ehkä olisin halunnut osallistua. Esimerkiksi en oikein nyt usko, että tulen menemään idän villafestareille, koska en mä varmaan vaan niin kun jaksa, koska se on raskasta, että mun pitäisi ensin niin kun istua autossa yli tunti suuntaansa ja sitten sielläkin tietysti tulee istuttua, koska ei siellä nyt ole mitään makuupaikkoja.
Ja se on mun selälle tosi raskasta. Ja se vähän verottaa sitä, ei se ole kiva, jos mä vaan oon sit siellä kipeä ja pahan tuulinen ja semmonen, että en jaksa puhua kenenkään kanssa mitään. Niin se tuntuu vähän harmilliselta. Ja en usko, että tämä selkäkipu tästä nyt on helpottamassa, koska tämä minun raskaus kestää vielä kuitenkin 3 kuukautta ja vauva kasvaa ja maha kasvaa koko ajan, niin tilanne ei varsinaisesti kyllä helpotu tästä. Mutta toisaalta voi olla ihan hyvä, että mä nyt en ehkä sit mene mihinkään tapahtumiin enää, koska niistä tulee kyllä sit aina ostettua lankaa ja mulla on siis mulla on tosi paljon lankaa. Mulla ei meinaa mahtua mun lankakaapin ovet kiinni, kun se pursuaa sieltä yli. Ja aina kun mä aukasen sen kaapin oven, niin sieltä kyllä sieltä joku kerran aina tippuu päälle ja näin. Niin vois kyllä neuloa nyt niitä varastolankoja pois. Ja ei se kyllä yhtään haittaisi, jos vähän rahaakin säästyisi. No joo. Mutta ei mulla varmaan tämän kummempaa nyt tällä kertaa. Kiva kun katsoit videon. Ja kiitos tosi paljon muuten. Viime videoon sain tosi paljon ihania, tai no siis en tiedä oliko niitä tosi paljon, mutta sain ihania kommentteja kuitenkin siitä, että minun videota on odotettu ja sain onnen toivotuksia tämän raskauden takia. Niin kiitos tosi paljon, tuli hyvä mieli niistä kommenteista. Mutta nähdään ensi kerralla. Moikka!